Moikka moi! Katsotaan Avonin elo- ja syyskuun tilaukset ja aloitetaan siitä elokuusta. Otan ensin mukaan nämä asusteet. Tilasin tämmöisen rannekorusetin. Tässä on 6 erilaista rannekorua. Ja oletan, että näitä voi käyttää niin kuin yhdessä tai erikseen. En ole ihan 100 varma, mutta luulisin näin. Näitä oli 2 eri vaihtoehtoa. Eli silloin tarjolla, ja toinen oli tämä sininen versio, mutta omaan silmään tässä on ehkä enemmän semmoista violehtihtavaa mukana kuin ihan semmoista perussinistä. Ja sitten tilasin semmoisen koristepallon, jonka sisällä oli 3 ponnaria. Ja tässä on vähän niin kuin tämmöinen, olisiko tämä olevinaan kultainen, sitten on harmaa kautta hopea ja sitten musta. Tämä oli ihan hyvän tuntuset. Sitten hiustuotteita. Näitä tilasin 2 kappaletta, mutta koska toinen on sama, niin en ottanut sitä tähän mukaan. Eli Avon Naturalsin Treatment Mask, hiusnaamio siis kyseessä. Ja tää on Grapefruit and Passion Fruit. Tässä on vaikutusaika 1-3 minuuttia, eli ihan semmoinen kohtalainen vaikutusaika. Ei ole mitään vartin tai puolen tunnin vaikutusaikaa hiuksille. Olen tykännyt tästä ja on tosi semmoinen hedelmäinen tuoksu. Sitten pari ihonhoitotuotetta testiin. Tämä on suht uusi tuote Avonilla, eli Avon Anuva Renewal Power Serum. Tässä on proteiinolia mukana ja pakkauskoko on ihan tämmöinen aika perinteinen serumeille, eli 30 milliä. Ja tästä muistaakseni löytyy myös semmoinen niin kuin NS-matkakoko, että jos se kiinnostaa, niin voisin testailla sen kautta. Avon Adapt oli jossain vaiheessa ihan kuvastossakin myynneessä, mutta en tiedä nyt onko hissuksiin häviämässä pois. Ei ole aikoihin näkynyt, mutta löysin kumminkin. Olikohan tämä Outletin puolella? En ole ihan 100 varma, mutta kumminkin Hydra Rescue On The Go Serum. Eli jälleen seerumi, mitä on kanssa tämmöinen 30 millin pakkauskoko. Sitten Colortrendin uutuus Lip and Cheek Color. Elikkäs tämän näköinen pakkaus. Tää on Delicious. Ja tää on sävyssä Fresh Pear. Kuvastossa on aina hankala se, kun sävyjen kuvat vähän vääristää. Ne voi olla liian tummeita, liian vaaleita, mutta tää näyttää ihan hyvän väriseltä. Kamerassa näyttää hieman liian punaiselta, mitä se on niin kuin livenä. En ole ihan varma, onko tätä nyt syyskuun kuvastossa. Ehkä on, mutta ainakin lokakuun kuvastosta tätä pongasin. Saattaa olla nytkin myynnissä. Sitten iso peukku Avon Enchanto-sarjan suhkugeeleille. Nämä oli nyt syyskuussa hyvässä tarjouksessa. Sitäkään en yllättäen muista, oliko nämä ehdollisia vai oliko ihan niin kuin silleen, että ei tarvinnut ostaa muita tuotteita. Epäilen jälkimmäistä. Mutta nämä on hinnaltaan, onkohan nämä normaalisti peräti jotain 10 euron kieppeillä. Nyt nämä ehkä oli 295 kappale. Ja näitähän on siis 3 erilaista, mutta sitä 3. näkee aika harvoin kuvastossa, mutta tämä Fascinating, missä on mukana Jadeflower-tuoksua. Ja sitten toisena oli tämä Charming. Tästä löytyy Blackberry and Musk. Eli jos haluaa Avonilta vähän semmoista niin kuin parfyymimaista tuoksua, tämmöistä vähän voimakkaampaa, niin näille kyllä iso peukku. Sitten tää taas olla kanssa jossain Outlet-osiossa, eli Avonin Attraction Desire Black Cherry Body Scrub. Ja tämähän tuoksuu siis todella vahvasti semmoiselle parfyymille, kun tää Attraction Desire on myös se hajuvesi. Tää ei onneksi tuoksu tämän tuubin läpi, mutta on siis semmonen niinku hajuvesimäinen tuoksu. Sitten tämä taisi olla myös jostain Outletin
syöväreistä. Tämä on muistaakseni viime kesän tuote ehkä. Eli viime vuodelta Avon Naturalsin Wild Strawberry Dreams. Ja vaikka tämä on viime vuoden niin kun, tuote, niin silti tämä on ihan tänä vuonna tehty. Eli 9.8.2022 on tuotantolinjalta tullut. Joten ei ole siis mitään semmoisia niin kun, jämää eriä vanhoilta menneiltä vuosilta, mutta on siis tuotannossa kumminkin yhä, vaikka on ehkä kuvastosta jo poistunut. Sitten kauhukseni huomasin, että yksi Avonin mun lemppari hajuvesistä oli kellonkuvalla. Ja sitähän ei koskaan tiedä, onko tuote poistumassa vai onko se jäämässä vain kuvastosta pois. Eli kyseessä on tämä Avon Pour for Her Eau de Toilette, eli hajuvesi. Ja tämähän sain aiemman pullon silloin käytettyä tänä vuonna loppuun. Ja kurkkasin kuvastosta, niin miesten tuoksu ei ollut millään merkillä, mutta jostain syystä tämä naisten tuoksu oli. Niin ostin sitten jo uuden pullon, että jos se sitten poistuukin, niin on edes yksi pullo käytettävänä. Saa nähdä, mikä on tämän tuotteen kohtalo. Sitten yksi kynsilakka. Tämä on sävy Icy Fantasy. Ja tässä on todellakin tämmöinen vähän semmoinen metallinen kautta helmiesmäinen lopputulos ehkäpä. On tämmöinen hyvin vaalea sävy. Ehkä tässä on jotain semmoista punertavaa, rusehtavaa, ruusukulta tyylistä sävyä. Tämä on hyvin tämmöinen hyvin shimmerinen, missä on sitten kumminkin ehkä semmoinen metallinen lopputulos. Eli voi jättää sitten siveltimen jälkeen siihen pintaan. Mutta semmoiset ostokset oli Elo. Ja syyskuun puolelta Avonilta. Tällä kertaa ei muuta. Moi moi!